Mittaa ja merkitse pihakivillä ladottava alue. Pitkille sivuille tulevien laattojen tukemiseksi levitetään laattarivi kummallekin puolelle kantavaksi kerrokseksi. Kiristä naru ulkoreunoja pitkin pinnan lopulliselle korkeudelle. Kiveyksellä tulee olla vähintään 2 senttimetrin kallistus metrille. Jotta saadaan aikaan vetteläpäisevä kantava kerros, on kaivettava noin 35 senttimetriä narun tason alapuolelle, jos aiotaan latoa autotallin ajoväylää. Jos kiveystä ei kuormiteta autolla, riittää noin 25 senttimetriä. Jos maaperä on humusta, savea tai muuta huonosti vetteläpäisevää ainesta, voi olla tarpeen kaivaa syvemmälle. Sähkö- ja puhelinkaapelit ovat yleensä 40–70 senttimetrin syvyydessä. Vesi- ja viemäriputket ovat usein 70–140 senttimetrin syvyydessä. Levitä kuitukangas kaivannon pohjalle. Se eristää kantavan murskekerroksen ympäröivästä maaperästä. Käytä normaalia kuormitusta varten mursketta, jonka raekoko on 0–18 mm. Raekooltaan 0–35 mm kalliomursketta käytetään kovempaa kuormitusta varten. Tiivistä kantava kerros tärylevyllä. Pinnasta pitää tulla tasainen, 3 senttimetriä sen tason alapuolelle, jolle kiviä ladotaan. Kantavan kerroksen kaltevuuden tulee olla sama kuin valmiilla kivipinnalla. Levitä 3 senttimetrin tasainen kerros asennushiekkaa, jonka raekoko on 0–4 mm, niin sanottua kivituhkaa. Tiivistä pinta vielä kerran tärylevyllä. Laita 2–3 metrin pituiset ohjaussoirot rautaputkesta tai puurimasta noin 2 metrin välein. Säädä ne oikeaan korkeuteen ja kaltevuuteen. Vedä ylimääräinen asennushiekka pois suoralla laudalla ja poista ohjaussoirot ja täytä urat. Betonikivien väri ja pintakerros vaihtelee hieman. Laita siksi sekaisin kiviä useilta kuormalavoilta, jos kiviät isompaa aluetta. Ota kiviä kuormalavan päältä ja pohjalta. Näin saat luonnollista värivaihtelua valmiiseen kiveykseen. Käytä taittomittaa, jotta saat noin 3 mm saumaleveyden kaikkien kivien väliin. Saumaushiekka pitää kivet irti toisistaan, jolloin maaperän liike tai päältä kohdistuva paine ei vaurioita niitä. Lisäksi sauma jakaa kuormituksen tasaisemmin, jolloin koko kiveyksen kantavuus ja vakaus paranee. Betonikivistä voidaan latoa monia erilaisia kuvioita. Limitys on yksi yleisimmistä. Se on lisäksi helpoin asentaa. Yhdistele kivien eri värejä, jolloin saat helposti elävyyttä ja omaa ilmettä kiveykseen. Laita kokonaiset kivet kaikkiin riveihin ennen kuin alat katkoa niitä sivulinjaa, kuvioita tai reunusta varten. Katko kivet kivi- tai betonilaikalla varustetulla kulmahiomakoneella tai murra ne kivileikkurilla. Katkaistun kiven pitää aina olla isompi kuin 1/3 alkuperäisestä mitasta. Pienet palat kestävät kuormitusta huonommin. Siksi katkaistu kivi pitää aina olla kokonaista kiveä vasten. Usein on siistimpää säätää ladonnan leveyttä kuin katkoa useita kiviä. Reunakiveys parantaa kiveyksen kokonaisvaikutelmaa. Reunusta ladottu alue samanvärisellä tai toisenvärisellä kivellä. Voit myös käyttää vahvempaa kiveä, jotta saat aikaan selkeän reunuksen. Levitä saumaushiekkaa ja harjaa se koko alueelle kaikkien saumojen täytteeksi. Jätä ohut kerros hiekkaa kiveykselle viikoksi tai pariksi. Osa hiekasta painuu saumoihin, kun kivettyä aluetta käytetään, jolloin kiveys lujittuu vielä lisää. Kun lisäät vuosittain hiekkaa samalla tavalla, varmistat kiveykselle pitkän käyttöiän.
Sitä paitsi täytettyihin saumoihin tulee vähemmän rikkaruohoja.